sinä olet meissä, sinä vaikutat meissä, hallelujaa. Ja Herra, me saadaan elää sinussa, niin kuin Marianakin tuossa sanoi, viitaten Patrikin puheeseen. Kiitos siitä, että me saadaan olla tänä päivänä sinussa ja sinun sanasi äärellä. Herra, olkoon sinun sanasi osa meitä. Tulkoon se meille niin kuin elämän lähteeksi, Herra, Pyhän Hengen kautta niin, että se saa pulputa meistä myös ihan kaikista elämää. Niin kuin Pyhän Hengen voima, Pyhän Hengen läsnäolo saa pulputa meistä. Herra, sinä, joka asut meissä Pyhän Hengen kautta, Pyhän Hengen persoonan kautta. Me kiitetään Isä tästä hetkestä ja tästäkin sanan paikoista, joita me tänä päivänä käydään läpi. Isä Jeesuksen nimessä, halleluja, aamen, aamen, aamen. Meillä on seurakuntana positiivinen ongelma. Mä haluaisin, että me alettaisiin muistamaan myös tätä asiaa rukouksissa seurakuntana. Nimittäin me tarvitaan isompia tiloja. Ihan oikeasti. Mulle on tullut niin kuin nyt useampi ihminen sanomaan, että lasten kanssa ei voi tulla tai on vaikea olla lasten kanssa. Meillä on niin pienet tilat. Täällä on niin kuin se positiivinen ongelma meillä on. Ja rukoilla, että me voidaan elokuusta tai syyskuusta jostain sieltä niin kuin aloittaa ja tehdä asiaa. Mennään kesä vielä näillä tiloilla kevyesti ja toimitaan näissä tiloissa, mutta ensi syksyn puolella aletaan niin kuin rukoilemaan, koko kesä rukoillaan, nyt aletaan jo rukoilemaan, ja rukoillaan nyt ja katsotaan siihen, että Jumala järkkää meille uusia paikkoja ja tiloja, missä me voidaan toimia. Näille tiloille meillä on ihan varmasti käyttöä, se on ihan 100% varmaa edelleenkin, ja tulee olemaan, että nämä ei ole mitkään hukkaan heitetyt tilat missään tapauksessa, mutta jos ja rukoillaan Jumalalta viisautta, että kokoonnutaanko vaikka 2 kertaa kuukaudessa auditoriossa tuossa tai jotain muuta, että miten me aletaan tekemään, niin saataisiin sitten tätä tilaongelmaa vähän siirrettyä tuonnemmaksi. Mutta Jumalalla on antaa meille hyvät tilat, eikö? Jumalalla on mahdollisuudet tehdä kaikki se, mitä hän haluaa tämän seurakunnan kautta tehdä. Ja me halutaan seurakuntana olla avoimia Jumalalle, Pyhälle Hengelle, sille, että Jeesus saa elää tässä seurakunnan keskellä. Pyhä Henki saa toimia meidän kanssamme ja meidän kauttamme ja meissä. Ja me tehdään niitä tekoja ja halutaan olla tekemässä niitä tekoja, mitä apostolien teoissa tehtiin. Me halutaan nähdä se, että apostolinen seurakunta on edelleen olemassa täällä Suomessa, Kuopiossa ja Etelä-Kuopiossa. Ja kaikki ne lahjat, joita Jumala on Pyhän Hengen kautta seurakuntaa antanut, ne toimii. Eikö? Aamen. Meillä on toinen aihe tänään, ja tämä on Raamattu-tunti. Toivottavasti ette kuole tylsyyteen. Raamattu-tunnit kuulostaa siltä, että Raamattu-tunti, se on aika pitkä. Mutta meillä on aikana, viimeksi puhuttiin aiheesta sairaat paranee. Näin slangikielellä, ja sairaat paranee, 2 on nyt toinen osa. Mä toivoisin, että vielä 3. osankin voisi pitää, ja mä oon Ronkaisen Tuomoa haastanut siihen, joka on tänä päivänä töissä, ja tuolla toimii ihmisten keskellä ihan ammattisakki puolesta lääkärinä, mutta haastanut Tuomoa, että jos hän voisi jakaa joku kerta siitä, miten hän kokee ja näkee sen tilanteen, koska mä koen ja tunnen, että Jumala profetaalisessa hengessä haluaa tehdä jotain silläkin alueella meille seurakuntana, että me nähdään, mitä Jumala tekee niiden ihmisten kohdalla myös, jotka on mieleltään sairaat. Jotka on sairaita siltä osa-alueelta, joista näyttää, että inhimillisiä parannuskeinoja ei enää ole. Mä uskon, että Jumala haluaa tehdä työtä näilläkin alueilla tänään. Mutta se, mistä mä tänään puhun, niin tämä on tulenarka-aihe. Mä voin sanoa, että tämä on sen takia arka-aihe, koska siinä jollain tavalla puhutaan siitä, mihin minut on kasvatettu helluntailaisena pienestä pitäen uskomaan ja ymmärtämään asioita Raamatusta. Ja minä haluan, että seurakuntana me oltaisiin sananmukaisia. Me oltaisiin sen mukaan, mitä Raamattu puhuu, mentäisiin sen mukaan eteenpäin Pyhän Hengen voimassa. 2 asiaa. Raamatun sana ja Pyhä Henki, eikö? Ne on 2 asiaa, joista me ollaan riippuvaisia ja joissa me halutaan pysyä seurakuntana, koska meidät on siihen kutsuttu. Ja siitäkin huolimatta, mihin mut on kasvatettu ja mitä mulle on opetettu ja minkä mä näen aina uudelleen ja uudelleen toistuvan meidän helluntaiherätyksessä esimerkiksi ja karismaattisissa piirissä, mä haluan tänä päivänä jakaa jotain semmoista, mikä voi sinusta tuntua, että mitä nyt, mitä tuo Mikko puhuu. Mutta mä haluan rohkaista meitä siihen, että mä edelleen, ja painotan tätä edelleen, haluan rohkaista koko seurakuntaa, että me rukoillaan sairaiden puolesta ja sairaita tulee terveeksi. Sairaita paranee, sairaat paranee.
Ja se on meidän semmoinen yksi juttu, mitä me seurakuntana tullaan tekemään siihen asti, kunnes Jeesus tulee. Se on meidän tehtävä rukoilla sairaiden puolesta ja nähdä, että vahinkoja tapahtuu. Muistatteko? Vahinkoja tapahtuu, kun laitetaan käsi sairaan päälle ja aina silloin tällöin tulee terveeksi. Eli vahinkoja tapahtuu meille tässä mielessä. Mä haluan rohkaista sua siihen, että jos olet rukoillut vaikka 44 ihmisen puolesta ja yksikään ei ole parantunut, ja sä ajattelet jo, että ei varmaan yksikään ihminen parane mun kautta, niin mä rohkaisin sinut, että rukoile vielä 45 puolesta ja 46 puolesta, koska Raamattu kehottaa meitä siihen. Rukoile ja sä tuut näkemään, että sairas paranee. Sä tuut näkemään sen, että Jumala toimii sinun kanssa. Jos sä olet, haluat olla siinä mukana, mitä Raamattu sanoo, haluat elää sen mukaan, niin sä vaan rukoilet sairaiden puolesta. Sinä et paranna, syy tai vika ei ole sinussa, ei ole siinä, vaan siinä, mitä Jumala on kokonaisuudessaan ilmoittanut meille sanassa. Ja se meidän tulee ymmärtää seurakuntana, mitä Pyhä Henki haluaa tehdä, mitä Jumala haluaa tehdä. Ja mä sanoisin meille, että jos me oltaisiin täydellisen kuuliaisia Pyhälle Hengelle ja ymmärrettäisiin täydellisesti, mitä Pyhä Henki haluaa juuri nyt tällä sekunnilla minun tekevän, niin mä uskon, että me rukoiltaisiin aina oikeiden ihmisten puolesta ja ne tulisi terveeksi. Mutta koska me ollaan vähän vajavaisia, ainakin minä, kuulemaan Hengen ääntä, ymmärtämään Pyhän Hengen ääntä, niin mä mieluummin rukoilen kaikkien niidenkin puolesta, jotka ei ole mahdollisesti just niitä, jotka Jumala haluaa parantaa. Vai mitä? Eli sen takia laitetaan kädet sairaiden päälle ja ne tulee terveeksi. Me uskotaan siihen, mitä Markuksen evankeliumissa sanotaan luvussa 16. Ja nyt siihen aiheeseen. Jännittääkö teitä? Jännittää. Mennään Jesajan kirjaan ja siellä ensimmäinen luku. Mä haluan lukea ensimmäisen luvun Jesajan kirjasta ja siitä muutaman jakeen. Jesaja ensimmäinen luku jakeesta 2, vähän eteenpäin. Kuulkaa taivaat, kuuntele maa, sillä Herra puhuu, minä kasvatin lapsia, sain heidät suuriksi, mutta he luopuivat minusta. Jumala siis sanoo, että minä kasvatin lapsia, sain heidät suuriksi, mutta he luopuivat minusta. Härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta Israel ei tunne, minun kansani ei ymmärrä. Voi syntistä sukua kansaa, jota syyllisyys raskaana painaa. Voi pahantekijöitä, siementä, kelvottomia lapsia. He ovat hylänneet Herran, pitäneet Israelin pyhää pilkkanaan. He ovat kääntyneet pois. Ja sitten jakeet 5 ja 6. Mihin teitä vielä pitäisi lyödä, kun yhä jatkatte luopumustanne? Koko pää on sairas, koko sydän heikko. Jalkateristä päähän asti ei ole tervettä paikkaa. Ainoastaan ruhjeita ja kuhmuja, vereksiä haavoja, joita ei ole puhtaaksi puristettu, ei sidottu eikä öljyllä pehmitetty. Tässä Raamatun paikassa puhutaan siitä kansasta, Jumalan omaisuuskansasta, joka on kääntynyt Jumalasta pois ja lähtenyt pois. Eikö huomaatte? Ja kerrotaan sitten, mitä Herra sanoi, että teitä on lyöty ja te olette sairas päästä varpaisiin suurin piirtein. Koko sydän heikko. Jalkateristä päähän asti ei ole tervettä paikkaa, ainoastaan ruhjeita, kuhmuja ja haavoja, vereksiä haavoja, joita ei ole puhtaaksi puhdistettu. Ja sitten mennään tähän Raamatun paikkaan, jota me paljon käytetään helluntaiseurakunnissa ja paljon käytetään karismaattisissa piireissä. Jesaja 53 ja siitä sitten jakeesta 2. Tämä on vahva kertomus, profetaalinen kuva Jeesuksesta, Kristuksesta, Herran palvelijasta ja hänen kärsimyksestään. Jakeesta 1 alkaen, luku 53 Jesaja. Kuka uskoo meidän julistuksemme? Kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä kuin vesa, kuin juuri vesa, kuivasta maasta. Ei ollut hänellä komeutta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta hänellä ei ollut hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hän oli halveksettu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies, sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Ja sitten, jae 4. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi, me pidimme häntä rangaistuna,
Jumalan lyömänä ja vaivaamana. Mutta hänet haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden, runneltiin meidän pahojen tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Tässä on tämä Raamatun kohta, johon mä haluaisin meidän vähäksi aikaa pysähtyä. Tässä sanotaan, että hänen haavojensa kautta me olemme parantuneet. Ja jos te katsoitte sitä Jesajan ensimmäistä lukua, jossa puhuttiin myös niistä haavoista, vereksistä haavoista, niin ne viittaa selvästi siihen, mitä se kääntyminen pois Jumalan luota on saanut aikaan. Eli kyse ei ole fyysisestä sairaudesta. Tämä on semmoinen shokki mulle. Shokki. Kyse ei ole fyysisestä sairaudesta, vaan siitä, mitä on synti ja kääntyminen Jumalan luota saanut aikaan. Mä oon käyttänyt kymmeniä kertoja, ehkä satoja kertoja tätä Raamatun kohtaa, vedonnut siihen ja sanonut, että Jeesus on kantanut meidän syntimme ja sairautemme ristinpuulle ja rukoillut sairauden puolesta. Mä en sano, että se väärin olisi, mutta sanoisin sen, että se ei suoraan tämä Raamatun kohta viittaa siihen, mihin me sitä monta kertaa käytetään. Raamatussa Uuden testamentin puolella on kaksi Raamatun kohtaa. Tämä on siis Raamattutunti, muistakaa. Raamatun kohtaa, jotka viittaa tähän samaan Raamatun paikkaan. Toinen on Matteuksen evankeliumi, 8. luku. Katsotaanpa siitä. Nimittäin, jos me ymmärretään joku Raamatun kohta ja ymmärretään se väärin, niin siitä helposti kasvaa vääränlainen ajatus ja opetus. Ja sen takia tämä on tärkeä ja semmoinen ehkä hankalakin aihe, koska se koko perintö, jos puhutaan hengellisestä perinnöstä, mikä helluntai-seurakuntiinkin on tullut sieltä pyhitysliikkeestä ja metodistikirkosta 1800-luvun loppupuolella, siellä oli muun muassa Carter-niminen pastori, joka nosti tämän asian esille, että meidät on lunastettu Jeesuksen ristintyössä kaikista meidän synneistämme ja kaikista meidän sairauksistamme. Ja siitä lähti tulemaan sitten semmoinen opetus, joka A.B. Simpson esimerkiksi, tunnettu helluntai-opettajani siellä alkuvuosikymmenenä opetti, että Jeesuksen sovitustyö koskee meidän sielua, eli meidän sielumme, meidät pelastetaan täydellisesti Jeesuksen nimessä ja veressä, ja me saamme ottaa vastaan terveyden. Kaikki ne, jotka on siihen uskonut, niin jossain vaiheessa ne on alkanut miettimään, että ei kaikki ole kuitenkaan parantunut. Ja tämä on niin kuin semmoinen asia, jota sitten kaikki on joutunut miettimään jälkeenpäin. Tämä Carter, jonka ensimmäisenä mainitsin, niin hänen elämänsä niin kuin se perusjuttu oli se, että hän oli yksi perustajista semmoiseen kuin Faith Movement, uskolla parantamisen liike. Eli siinä oli kyse siitä, että kun ihminen tulee uskoon, niin se saa sitten vastaanottaa parantumisen myös. Ja hän perusti sen hyvin pitkälle tämän Raamatun kohdan paikalle ja sitten siihen, mikä oli hänen oma henkilökohtainen kokemus. Hänelle kävi niin, että hän todellakin parani, Jumala paransi yliluonnollisella tavalla. Hän oli armeijan palveluksessa ja sitten hänen puolesta rukoiltiin. Hän oli hirveät sydänvaivat ja hän oli ihan kuoleman kourissa, kuolemassa. Hän meni sitten tämmöisen ihmisen luokse, joka rukoili, uskovan luokse, joka rukoili terveyttä ihmisille. Hän parani. Hän parani niin täydellisesti, seuraavan kahden päivän päästä hän oli töissä ja hänellä ei ollut mitään ongelmia. Mutta vuonna jossain siellä 1800 loppupuolella, tämmöinen historiapätkä vaan tähän, eli siellä hän sitten sairastui uudestaan vakavasti. Ja taas hän niin kuin tuli, että hän on niin sairas, että hänen pitää parantua tästä, ja koska hän on uskossa Jeesukseen ja hänellä ei ole mitään syntiä elämässään ja ei mitään semmoista, niin hän vaan vastaanottaa parantumista, mutta hän ei parantunutkaan. Kävi niin, että se sairaus oli muistaakseni tuberkuloosi. Siis, miksi se sitä sanotaan nykyään. Eli siihen vaivaan hän olisi todennäköisesti menehtynyt hyvin pian, mutta hän teki semmoisen ratkaisun, että hän menikin lääketieteellistä hoitoa saamaan, ja 90 päivän päästä se, mitä oli siihen vaiheessa tehty läpimurto tämän sairauden kohdalla, aiheutti sen, että hän oli 90 päivän päästä täysin terve, ja eli vielä melkein 30 vuotta sen jälkeen. Elikkä Jumala paransi hänet yliluonnollisella tavalla, sitten Jumala paransi hänet myös sen kautta, että hän sai
tieteen kautta avun. Mä olin yhdessä tuolla yhdessä kokoontumisessa, missä oli kaikki Kuopion uskonnolliset yhdyskunnat ja niiden edustajat paikalla keskus tai tuossa kysillä. Ja sitten me kerrottiin siellä vähän niin kuin meidän näkemystä siitä, että miten me uskotaan. Jehovan todistajat sanoivat, että he ei usko mihinkään muuhun kuin siihen, että lääketiede parantaa. Heillä ei mitään muuta, että lääketiede, että he ei usko yliluonnollisiin parantumisiin. Mä sanoin sitten, että me helluntai-seurakunnassa, niin kuin kaikki kristilliset seurakunnat uskoo, että Jeesus parantaa sairauksia ja hän parantaa yliluonnollisella tavalla. Mutta me uskomme myös siihen, että Jeesus on antanut viisauden parantaa lääketieteen kautta ja antaa apu ihmisille niihin hetkiin. Mutta kaikki parantuminen on kuitenkin tietyllä tavalla väliaikaista. Tämä on se, että me voidaan sanoa, että se on väliaikaista, koska kaikki on kuollut, jotka on parantunut silloin 1800-luvulla. Aika pitkälle, ei nyt ihan kaikki vielä, mutta sanotaan 1850 ennen sitä, jos Jumala on ne parantunut, kaikki on kuollut. Eikö me pystytä sen perusteella sanoa, että se on väliaikaista se parantuminen? Ja siihenkin on syy, ja meidän on tärkeää ymmärtää se. Ihan lyhyesti sanottuna nyt se syy on siinä, että mulla oli BMW 316, mä olin hirmu ylpeä, se oli mun semmoinen ensimmäinen hieno auto, siis hieno auto semmoinen, mutta se oli ongelma siinä, että se oli ikivanha. Ja sitten kun mä vein sen silloin 80-luvulla sydän lepattain, katsastusmiehet oli ihan erilaisia siihen, niin kuin muistatte, jotka on mun ikäisiä ja vähän vanhempia. Vein Pemarin sinne sitten sinne tuota ja se nostettiin ylös ja sitten katsastusmies alkoi koputtelemaan. Mä en käytä nyt kaikkia sanoja, mitä se käytti, mutta se sanoi, että tämähän on ihan... Eli se koputteli sieltä ja se helmopelti, niin se hakkasi se ihan tohjoksi. Mä katsoin, että se hajottaa koko auto. Ja mä kehtaan ajaa, se meni toiselle puolelle ja täältä kans. Tää on ihan tohjo. Siinä oli meikäläisen ylpeys, BMW 316, helmat ihan tohjoksi lyöty. Ihan hirveän näköinen, kun mä ajoin sillä ihan nolona sitten korjaajalle ja pellit piti laittaa uue. Mutta siis se BMW 316 vuosimallia 80 tai 79 tai 78, mitä se oli silloin, en muista. Se oli tohjo, se oli sillä lailla romu, että se on tänä päivänä varmaan romuttomalla ja puristettu kasaan ja laitettu uusiokäyttöön todennäköisesti. Mutta meidän ruumis on samanlainen. Meidän ruumis on samanlainen, joka on synnin seurausta. Meidän ruumis on sellainen asia, että ajatelkaapa sitä, että Jumala näkee meidän ruumiin ja tietää sen, minkä kirouksen, niin kuin me viime kerralla puhuttiin, se kirous, mikä on tullut syntilankemuksen kautta ihmiskunnalle. Tämä meidän ruumis menee tohjoksi pikkuhiljaa. Tämä on niin kuin se BMW, että kun sitä koputellaan jossain vaiheessa, niin kyllä menee läpi. Ei oikein pelitä. Ja kyllähän meidän täytyy sanoa, ainakin minä voin sanoa, että välillä kun katsoo peilistä, että ei hyvänen aika, kyllä sen näköinen on jo, että aika tohjo. Mutta mikä tässä on hyvää? Ajatelkaa siinä lunastuksessa, joka Jeesuksessa meille on annettu, niin Jumala sanoi, että mulla on täysin uusi sulle olemassa. Mulla on täysin uusi ruumi sulle olemassa. Sun ei tarvitse sillä vanhalla romulla ajella ja mennä katsastusmiehelle ja katsoa, että mitä se sanoo, vaan mulla on täysin uusi, jonka sä saat sitten. Mulla on täysin uusi, sitten kun se vanha jätetään sivuun. Tässä on lunastuksen se ydinkohta. Kaikki se, kun Jeesus parantaa sairaita Pyhän Hengen kautta meidän seurakunnassa, kaikki viittaa lunastukseen, Jeesuksen täydelliseen työhön Golgatalla ja siihen, että tuo työ on voimassa tänä päivänä. Eli kaikki se, mitä Jumala tekee yliluonnollisia asioita, osoittaa Jeesukseen Kristukseen. Eikö mahtava asia? Siihen me voitaisiin sanoa aamen. Ja se, että meidän ruumis, joka menee tohjoksi, niin kuin se Pemari, meillä on uusi ruumis. Siihenkin me voidaan sanoa aamen. Ja Jumala, ajatelkaapa sitä, että kun isä ajattaa, voi että kun vieläkin se haluaisi nyt, niin kuin, että mä vielä vähän paikkailisin tuohon, laitettaisiin vielä vähän uutta peltiä tuohon ja tuolla on kone jo, se vie öljyäkin jo niin hirveästi ja kaikkea mahdollista remppaa nyt on tullut siihen, kun se kuluu ja kuluu ja kuluu ja vielä se pyytää siellä, että laitetaan vielä tähän uudet renkaat. Laitetaan vielä tähän sitä ja sitä. Ja Jumala haluaa niin kuin joskus sanoa, että hei, että nyt on kuule se aika, että sä oot niin paljon kärsinyt tuon vanhan romun kanssa, että mä kutsun sut kotiin ja annan sinulle uuden ruumiin. Sä saat pukeutua uuteen, sä saat täysin uuden, jossa on
ikuinen takuu. Siis meidän ajassa ei ole ikuista takuuta oikeasti, no Tupperwaressa ilmeisesti on, mutta oikeasti Tupperwaresta kai saa takaisin, jos niin kuin on käytössä oikein väärällä tavalla kulunut. Mutta muutamia asioita, mille on mukaan annettu ikuinen takuu, mutta siinä ruumiissa, jonka Jeesus sulle antaa ja minulle antaa, uskon kautta Jeesukseen, siinä on ikuinen takuu. Eikö ole mahtava asia? Eli me nähdään niin kuin vähän eri näkökulmista näitä asioita. Siitä, mitä tämä Carter sanoi, kertoo siitä omassa elämässään, häntä alettiin myös syyttämään siitä, että hei, sä et sen takia parantunut, koska sulla oli jotain salaista syntiä elämässä. Sä et sen takia parantunut, kun sulla ei ollut tarpeeksi uskoa. Ja Jumala sanoi, että ei. Siitä ei ole kyse. Siitä ei ole kyse. Vaan siitä, miten, mitä mä oon sanonut sanassa, miten mä haluan puhua teille, miten mä haluan toimia teidän keskellä. Matteus, mennään nyt siihen, mitä mä sanoin. Sanoinko mä jo luvun teille? Matteus 8. Ja luetaan jakeesta 15 eteenpäin. Ei kun, anteeksi, 14. Siitä voisi jo lukea. Täällä sanotaan näin, että kun Jeesus tuli Pietarin koteihin, hän näki, että tämän anoppi makasi vuoteessa kuumeisena. Jeesus kosketti hänen kättään ja kuume lähti hänestä. Niin hän nousi ja palveli Jeesusta. Huomaatteko, minkälainen rukous ja mikä voima? Montako sanaa? Kuinka monta sanaa laskette Jeesuksen rukouksessa? Mulla ainakin on se, että kun mä rukoilen jonkun sairaan puolesta, niin tuntuu, että pitää luetella kaikki mahdolliset, mitä Raamatusta tuntee ja tietää, tämä Raamatun kohdat ja muuta, ja sitten sitä ja sitä ja sitä vielä päälle, niin sitten Jeesus parantui. Jeesus tuli, kosketti kättä ja sairas parani. Jeesus kosketti hänen kättään ja kuume lähti hänestä, niin hän nousi ja palveli Jeesusta. Ja illan tultua Jeesuksen luo tuotiin monta riivattua, hän ajoi sanallaan henget ulos ja sanotaan, ja paransi. Kaikki sairaat. Kaikki. Ei osaa, vaan sanotaan, että kaikki sairaat parane. Ja sitten, jotta kävisi toteen profeetta Jesajan kautta puhuttu sana, hän otti päälleen meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Huomaatteko, mitä tässä sanotaan? Tämä on yksi kohta, mihin me viitataan kanssa. Ensinnäkin Matteuksen evankeliumi on kirjoitettu sitä varten, ja siellä jos luet sitä oikein tarkkaan, niin huomaat, että Matteus viittaa uudelleen ja uudelleen vanhan testamenttiin ja siihen, kuinka ne profetiat ja ne sanat, joita Jeesuksesta ja Messiasta sanottiin vanhan testamentin puolella, kuinka ne käy toteen Jeesuksessa Kristuksessa. Eli tässä kohdassa Matteus haluaa sanoa, että kaikki sairaat parani, Jeesus paransi koskettamalla, että ne kirjoitukset, jotka hänestä on kirjoitettu, ne kävisi toteen. Ja näin kävi, ne kävi Jeesuksessa toteen. Eli me otetaan siitä se Raamatun kohta, että täällä sanoit, että hän otti päälle meidän sairautemme, kantoi meidän tautimme. Ja ei muisteta koko asia, Raamatun koko sitä asiayhteyttä, jossa puhutaan siitä, että Jeesus on todellakin mestari. Jeesus on Messias. Jeesus on se, josta on puhuttu jo vanhan testamentin ensimmäisessä Mooseksen kirjassa 3. luvussa ja kestä 15 eteenpäin. Kaikki se, mitä hänestä on puhuttu, niin se on käynyt toteen tässä persoonassa, Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja tämä profeettia, että hän parantaa kaikki sairaat, tässä kohdassa Matteus todellakin viittaa siihen, että Jeesus paransi kaikki sairaat. Mutta hän viittaa tällä siihen, että juutalaiset, tajutkaa nyt vihdoin ja viimein, että tässä on Messias. Tässä on se, josta on puhuttu, josta te olette lukenut, Jesajan kirjassa. Ja juuri tässä kohdassa nämä sairaat, kaikki, jotka tuli Jeesuksen luo parani. Uskokaa Jeesuksen. Tämäkin osoittaa oikeasti siihen, että Jeesus on oikea Kristus, pelastaja, Messias. Hän on se, jota te olette odottanut. Ja tässä persoonassa lupaukset täyttyy. Tässä kohdassa. Siis todellakin Matteus viittaa siihen, että kaikki sairaat parani. Todella viittaa siihen. Toinen kohta Uuden testamentin puolella löytyy ensimmäinen Pietarin kirje. Vieläkö jaksatte? Ensimmäinen Pietarin kirje ja 2. luku. Ja jakeesta, voitaisiin lukea jakeesta 18. Nimittäin tässä Raamatun
kohdassa viitataan taas samaan Jesajan 53 lukuun. Ja kuunnelkaa tarkkaan. Raamatun, niin kun luette Raamattua, niin tärkeää on aina ymmärtää se, että kenelle on Raamatun se teksti puhuttu, kenelle se on niin kun alun perin tarkoitettu, se mitä se on tarkoittanut alun perin niille ihmisille, mitä se tarkoittaa nyt tänä päivänä minulle. Mihin se Raamatun kohta ja se Raamatun koko tapahtuma tai opetus, mihin se viittaa tänä päivänä. Ja meillä monta kertaa on se ongelma, että me luetaan Raamattua ja meillä on hävinnyt kokonaan se käsitys, missä ne ihmiset eli silloin. Ja sitten me ymmärretään se niin kuin suoraan vaan sovellettuna se teksti, mikä siinä lukee, niin juuri siihen päivään ja siihen hetkeen. Ei sekään ole väärin, mutta monta kertaa se ohjaa meitä sitten vähän väärään suuntaan. Ja tämä on yksi semmoinen asia, jossa meitä on ohjattu väärään suuntaan. Sen takia mä haluan sanoa, että tästä, mä en halua olla millään tavalla niin kuin koetelkaa kaikki hengessä liikenteessä, vaan mä haluan olla siinä hengessä liikenteessä, että Raamattu puhuu asioita ja me on hyvä ymmärtää ne, mitä Jumalan sana tarkoittaa ja se on meille kaikille rakennuksia. Ja tämä Raamatun kohta, tämä antaa meille paljon syvemmän käsityksen Jumalan hyvyydestä, kun me ymmärretään se oikein. Eli Matteuksen kohta me ymmärrettiin, että se osoittaa Jeesukseen ja tämä kohta osoittaa johonkin muuhun, kun luetaan se. Kuunnelkaa tarkkaan ja lukekaa, jos teillä on Raamattu. Hieno, kun niin monella on Raamattu. Orjat, olkaa kaikella pelolla isännällenne alamaisia, ei ainoastaan hyville ja lempeille, vaan myös kieroille. Puhutaan orjista. Onko meillä orjia täällä? Meillä on synnin orjia. Onko meillä niin kuin oikeasti orjia täällä? No, joku voi sanoa työpaikasta, että mä oon täällä orja. Mutta niin kuin Make sanoi heti aamenen siihen, mutta harva saa noin hienosti matkustella ympäri Amerikkaa. Okei, ei vaan, se oli vitsi. Orjat, olkaa kaikella pelolla isännillenne alamaisia, ei ainoastaan hyville ja lempeille, vaan myös kieroille, sillä se on armoa, jos joku Jumalaan sidotun omatuntonsa tähden kestää vaivoja syyttömästi kärsiä. Tässä on yksi tärkeä osa. Mitä kiitettävää siinä on, jos te kärsivällisesti kestätte, kun teitä lyödään pahojen tekojenne tähden. Mutta jos kestätte, kun joudutte kärsimään hyvien tekojenne tähden, se on Jumalan armoa. Sillä siihen teidät on kutsuttu, koska Kristus kärsi teidän puolestanne ja jätti teille esikuvan, että seuraisitte hänen jälkiään. Hänen, joka ei syntiä tehnyt ja jonka suussa ei petosta havaittu. Kun häntä herjattiin, hän ei herjannut takaisin. Kärsiessään hän ei uhkaillut, vaan jätti asiansa hänen haltuun, joka tuomitsee oikein. Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumiissaan ristinpuulle, että me synneille kuolleina eläisimme vanhurskaudelle. Hänen haavojensa kautta teidät on parannettu. Te olitte eksyksissä niin kuin lampaan, mutta nyt te olette palanneet sieluinen ja paimenen kaitsijan luokse. Tässä puhutaan taas, että hänen haavojensa kautta te olette parannettu. Se mielenkiintoista tässä, kun tässä huomasit, että puhutaan orjista, siitä, että on orja. Ja meille tämä orja-ajatus on tosiaan niin kuin aika vieras. Se, mikä tästä Raamatun kohdasta tekee mielenkiintoisen, on se, että se haava ja haavojen kautta, josta puhutaan haavoista, niin siinä puhutaan haavoista nimenomaan kreikan kielellä, jotka on tullut viiltämällä tai tämmöisen ulkoisen iskun kautta. Puhutaan nimenomaan sellaisista haavoista. Ja ne, jotka on elänyt siinä kulttuurissa, jossa suurin osa ihmisistä oli todellakin orjia, jotka eli siellä maassa, jotka suuri osa oli orjia, ne tiesi tasan tarkkaan, mitä tarkoittaa se, että kun on herra, joka lyö, pam, joka viiltää, pam, kun ei tottele tai ei miellytä tai ei päästä ole tarpeeksi mukavan näköinen, joka saattoi lyödä pelkästään sen takia, niin siinä kulttuurissa niille kaikille ihmisille oli tuttuja, että ne haavat, mitä me saadaan, ne haavat, mitä meillä on, niin Jeesus on ottanut ne ja on parantanut meidät. Mutta kun me katsotaan Raamattua ja ymmärretään tämä hengellinen puoli tässä, mitäs orjia me ollaan oltu? Sanoko ääni? Synniorjia. Onko meille tullut synniorjuudesta haavoja? Kuin moni uskaltaa sanoa, että on synniorjuudesta tullut haavoja? Tajuatteko?
Jeesus on parantanut ne haavat. Kyse on niistä haavoista, joita me kärsitään. Me ollaan niiden haavojen kanssa monta kertaa ongelmissa. Ne on niitä haavoja, joita välttämättä me ei ole tajuttu, että Jumala olisi halunnut käsitellä ne. Niin kuin Jesajan kirjassa sanottiin, että öljyä. Ja niitä ei puhdistettu ja voideltu öljyltä, että ne paranisi. Vaan me edelleen saatetaan olla siinä tilanteessa, että mulla on esimerkiksi niin kuin tämä pikkusormi, niin kuin tässä mun raihnasessa ruumiissa. Semmoinen, jonka mä sain 5-vuotiaana. Tämä on muuten sen takia hirveän hyvä, että mä opin hirmu nuoren, että mikä on oikea käsi. Kun aina mä katsoin tätä vioittunutta sormea, niin tämä on oikea käsi. Niin kuin aina sitten tuolla, että, niin että minne pitää kääntyä? Vasemmalle. Tai sitten, minne pitää kääntyä? Oikealle. Mä näin niin kuin tästä sormesta, että missä oli oikea. Mä pikkupoikana katsoin tätä monta kertaa, kun mä en heti hahmottu oikein ja vasen. Mutta mä tiesin, että se on tällä puolella ja se on vioittunut. Ja tämä viottu sen takia, kun me 5-vuotiaana poikina niin heitettiin mukaan kuulaa, työnnettiin kuulaa. No ne oli semmoisia isoja kivenjärkäleitä meidän mielestä. Ja mä menin sitten hakemaan mun omaa kuulaa sieltä. Just samaan aikaan mun kaveri heitti sieltä toisen kuulan. Ja just kun mä olin ottamassa sitä, niin murskaantui siihen kahden kiven väliin. Mutta tämä sormi on aika jännä. Tämä muistuttaa mua haavoista. Sen tähden, että kun mä sain tämän haavan, niin aina kun on kylmä tai joku semmoinen, niin tämä on ihan erilainen. Tämä on muistutus siitä, että sulla on se sormi mennyt murskaksi. Ei se enää hirveästi, eikä se silleen vaivaa, mutta aina kun on kylmä tai joku semmoinen äärimmäinen tilanne, niin se on muistutus siitä, että mulla on haava. Ja meillä on näitä haavoja. Ja mä uskon siihen, että jos me ymmärretään tämä Raamatun kohta oikein, että Jeesus on parantanut meidän haavat. Ne haavat, jotka me ollaan orjuudessa saatu. Me ollaan kaikki kuitenkin oltu orjuja. Mä äsken kysyin siitä teiltä, että jos oot ollut orjani ja jos oot saanut haavoja, melkein kaikki nostitte kätenne. Eli meillä on haavoja orjuudesta, jota me ollaan saatu sen takia, kun me ollaan oltu sielunvihollisen orjia. Mutta nyt meidät on kutsuttu Jeesuksen luokse, joka on parantanut, jossa meidän haavamme on parannettu. Ja mä haluaisin sanoa meille, että meidän tulee tänä päivänä ymmärtää se, että seurakunta pitää olla haavojen parantamisen paikka. Täällä ei pidä saada haavoja, vaan täällä pitää tulla hoidetuksi. Täällä pitää saada kokea se, että hei, tää on se ainoa paikka, missä mä koen, että mut on hyväksytty. Vaikka tää olisi ainoa paikka, jollakin se voi olla joku muukin paikka. Mutta että täällä me voitaisiin tuntea se, että nämä mun haavat, jotka mua on vaivannut ja nytkin oli niin kylmä viima, siis tuolla, tämä on kuvainnollisesti puhuttuna, niin kylmä viiva tuolla ulkona. Mutta kun mä tuun seurakuntaan, niin mä tiedän, että tätä haava, se on jo Kristuksessa hoidettu ja mä saan siihen täällä Kristuksen seurakunnassa hyvä hoito. Jos me nähdään tämä Raamatun kohta oikealla tavalla, niin me ymmärretään, mitä tarkoittaa. Jumala haluaa sanassaan sanoa meille vielä syvällisemmin kuin sen, että nyt nuo kaikki ruumiinvaivat on hoidettu. Mutta mä uskon, että tämä aika, mihin me ollaan tultu, niin on nimenomaan seurakunnalle suuri haaste siinä, että ne ihmiset, jotka on saanut kaikki mahdolliset koulut maailmassa, ne voisivat tulla seurakuntaa ja kokea, että mä oon parantunut. En sen tähden, että täällä on hyviä ihmisiä, täällä on mukavaa musiikkia, täällä on hyvät kahvitarjoilut tai mitä muuta. Vaan sen takia, että täällä on jotain Jumalan hengen antamaa, jotain jumalallista. Niin kuin yksi nuori sanoi sen perjantai-illan jälkeen, että täällä on niin erilainen henki. Tiedättekö, että kun se henki on vähän semmoinen asia, että kun itse on pyhän hengen läsnäolossa ja saa olla ainakin silloin tällöin, niin siihen tottuu. Siitä tulee semmoinen, että täällä on niin kuin normaalia. Mutta semmoinen ihminen, joka tulee siihen, se kokee ja sanoo, että täällä on niin erilainen henki. Sitten mä kysyin, että mikä se henki olisi. Osaisitko sä sanoa, että olisiko se pyhä henki? Kyllä. Siis pyhä henki tekee jotain sellaista ja haluaa tehdä seurakunnan keskellä, että ne haavat, mitä saatana sielunvihollinen on saanut meissä aikaa, niin saa seurakunnan keskellä tulla parannetuksi. Se, että me rukoillaan sairauden puolesta, me rukoillaan fyysisten sairauksien puolesta, niiden sairauksien puolesta, jotka me ollaan saatu vaikka
jonkun meidän ruumiin vanhenemisen tai raihnaisuuden tai geeniperimän tai minkä muun kautta tahansa, niin me rukoillaan niiden puolesta ja Jumala tekee ihmeitä. Me nähdään sitä. Mutta me nähdään myös ihmeitä tulevina päivinä vielä enemmän sillä alueella. Mä haluan sanoa, että jo profetaalisesti, että Jumala saa parantaa sisäisiä haavoja. Ja niitä haavoja, joita saatana on tehnyt, ja niitä haavoja, joita siinä orjuudessa on tullut ihmisten elämään, sydämeen, sieluun, ja Jeesus haluaa parantaa ne, ja seurakunta on paikka, jossa ne haavat saa parantaa. Aamen. Mä en tiedä, nyt mä oon puhunut aika pitkään, mutta toivoisin, että me nähtäisiin tästä se, että me voidaan käyttää Raamatussa monia kohtia siihen, että me rukoillaan sairaiden puolesta. Me voidaan käyttää tätäkin kohtaa siihen, mutta me ymmärretään se, että mistä on kyse. Se on tärkeää. Silloin me nähdään niin kuin se kokonaiskuva siinä, että hei, tämä ruumis, vaikka se on kipeä ja se kolottaa ja on sairas ja tämä on hirveätä, niin Herra on sun kanssa. Niin kuin mä viimeksi sanoin, että kun me rukoillaan sairaan puolesta ja se ei parannekaan, niin meidän keskipiste ei tule olla siinä, että Jeesus parantaa sairaat. Vaan meidän keskipiste tulee olla siinä, että Jeesus on meidän keskipiste, joka parantaa sairaat. Eli meidän keskipiste ei voi eikä saa olla se, että sairaat paranee, vaan se, että Jeesus parantaa sairaat. Se on ihan eri asia. Silloin me keskitytään siihen, mitä Jeesus haluaa tämän ihmisen elämässä tehdä, siihen, mitä hän haluaa parantaa tässä hetkessä. Jos hän ei parannut fyysisesti, niin saattaa olla. Niin kuin mun yksi opettaja sanoi aikoinaan, professori sanoi tuolla koulussa, että hänen äitillään oli sellainen, britti oli tämä, että hänen äitillä oli semmoinen ongelma, että kun hän oli ollut uskossa pienestä pitäen ja saanut elää lähellä Jumalaa ja hän sairastui vakavasti. Ja sitten kun hän sairastui vakavasti, niin hänen luokseen tuli aina uusia ihmisiä, jotka halusivat rukoilla hänen terveeksi. Ja tämä mun opettaja sanoi, että se ongelma oli siinä, että hän oli jo valmis. Hän oli täysin niin kuin valmistautunut ja hän halusi jo mennä Jumalan luokse. Hänellä oli niin kuin se odotus, että ei enää tätä raihnaisuutta, ei enää tätä kuolemaa, ei enää tätä kipua, vaan koska mulla on uusi varattu, niin mitä ihmettä mä tässä enää kidun ja mitä mä ihmettä enää tämän kanssa kamppailen, kun Jeesus on jo valmistanut mulle sinne täysin uuden, kaikilla mausteilla olevan Mersun. Ei, Mersu on hyvä auto, en osta ikinä, vaan jonkun muun Skodan. Eli Jumala on valmistanut jotain suurta mulle, niin miksi mä enää tässä olisin? Ja se ongelma oli se, että kun aina tuli niitä oikein hirveän kovassa uskohengessä tai olevia ihmisiä, jotka rukoilivat, että nyt Jeesuksen nimessä terveeksi, ja mä oon niin valmis lähtemään. On ihmisiä, jotka Jumala on jo valmistanut, jotka on valmiita lähtemään. Ja mun mielestä se, mitä me seurakuntana koettiin tässä tänään keväänä Leenan kohdalla, me rukoiltiin monesti Leenan puolesta, eikö? Me rukoiltiin ja taisteltiin ja haluttiin rukoilla. Mutta Leena aina sanoi, kun hänen luokse meni, että mulla on niin ikävä, ketä? Peikko. Peikkoa ikävä. Se, että mä saan nähdä Veikon. Se, että mä saan nähdä Jeesuksen. Se, että mä saan uuden ruumiin. Se, että mun ei tarvi enää kärsiä. Me nähdään sekin, että se on jotain jumalallista, missä me saadaan elää tänä päivänä. Tämä ruumis katoaa, tämä on tulelle tallennettu, se on ihan varma. Mutta tällä ruumilla me saadaan palvella Jumalaa tänä päivänä. Ja Jumala haluaa tässä ruumiissa näyttää meille, että ne haavat, jotka on suhun tullut, ne on parannettu Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja sä saat elää siinä ja palvella tällä ruumilla vielä 5 päivää, 50 päivää, 500 päivää, 5000 päivää, joku ehkä 15 000 päivää. Vielä saa palvella Herraa tässä ruumiissa, jolla me saadaan palvella Herraa ja elää hänelle. Ja meillä on aina se taistelu tämän lihan kanssa, kuitenkin. Tämän lihan kanssa on aina taistelu. Onko sulla? Mulla on ainakin taistelu. Olisi niin mukava jäädä nukkumaan. Make olisi saanutkin jäädä nukkumaan. Mä sanoin Maren, että olisi sen pitänyt jäädä nukkumaan. Olisi saanut jäädä niin kuin lepäämään sinne, eikä lähteä kokoukseen. Tai mukava on jäädä kokoukseen ja täällä ylistää. Ei, tuonne kadulle on vähän vaikeampi lähteä. Tai jotain muuta. Eli meillä on aina tämä liha sotii Jumalan tahtoa vasta, eikö? Mutta tässä lihassa me saadaan palvella Jumalaa. Ja se on Jumalalle suuri arvosta, kun me tuodaan tämä. Tämä on mun ruumis, tämä on mun kädet,
nämä on vajavaiset, mullakin on sormi hajalla. Mä saan silti nostaa nämä Jumalan puoleen, saan silti ylistää näillä Jumalaa, mä saan silti tällä suulla puhua jotain Jeesuksen rakkaudesta, silti vaikka se välillä sanoo ihan vääriä asioita ja puhuu vähän höpöjä, niin silti saan tällä vajavaisella suulla sanoa jollekin jotain Jumalan taivaasta. Ja se mitä minun ruumiini, tämä vajavainen, kuolevainen ruumis, joka katsastusmies on katsonut jo monta kertaa, että tästä ei ole enää mihinkään, kannattaako enää tehdä mitään, silti tällä ruumilla me saadaan palvella elävää Jeesusta. Ja kun me ollaan tällä ruumilla tehty tämä palvelutyö loppuun, niin me saadaan nähdä Herra kasvoista kasvoihin ja meillä odottaa uusi, täysin virheinen ruumis Jeesuksessa Kristuksessa. Kiitos Herra siitä, että ollaan saatu olla sinun sanasi äärellä. Isä, mä kiitän siitä, että sinun sanasi haluaa puhua meille. Ei ainoastaan siitä, että sinä parannat sairaita, vaan myös, että sinä parannat, Herra, meidän sisäisen haavamme ja se, mitä me ollaan orjuudessa saatu. Sinä haluat tänäkin päivänä sillä osa-alueella puhua ja puhdistaa ja parantaa. Herra, ne haavat, jotka on arkoja ja märkiviä tai mätiviä, Herra, niin sinä haluat niitä koskettaa, puhdistaa, voidella öljyllä niin, että ne saa parantua. Herra, niin, että sitten kun siihen joku päivä joku koskee, tai joku osa, niin se ei tunnukaan miltään, tai ei tunnu niin pahalle, koska sinä olet parantanut. Sinä olet meidän haavojemme parantaja, Jeesus Kristus. Kiitos siitä, mitä sinä teet Pyhän Hengen kautta tässä loppuhetkessä, parantaa fyysisiä sairauksia, Herra, meidän haavojamme, sisäisiä haavojamme. Ja me kiitämme siitä, että me saamme luottaa sinun sanasi, joiden mukaan me saadaan, Herra, tänäkin päivänä laittaa kädet sairasten päälle, ja ne tulee terveeksi. Ja Herra, me halutaan olla siinä luottamuksessa, siinä varmuudessa, jonka sinun kautta tulee, Herra, että sinä parannat sairaat. Halleluja. Sinä kosketat, Herra, ihmisiä tänäkin päivänä meidän vajavaisten käsiemme kautta. Koska sinä haluat olla hyvä, sinä haluat koskettaa, Herra. Kiitos siitä, mitä sinä teet. Halleluja. Herra, me haluamme katsoa sinun, Jeesus Kristus. Ennen kaikkea, Jeesus, sinun kohottaa katseemme. Sinun, joka olet ristillä kuollut. Sinun, joka tulit orjaksi, sinun, joka otit orjan muodon, sinä, joka otit ne iskut, jotka olisi kaikki meille kuulunut, Herra, sinä otit ne jo, ja sen takia sinä sanot, että minun haavojeni kautta te olette parantuneet, koska sinä omaa itseesi otit kaikki ne iskut, joita myös saatana on meihin lyönyt orjuudessa ollessamme. Kiitos, Herra, siitä, että me saadaan tänä päivänä levätä siinä, luottaa siihen, mitä sinä olet. Halleluja. Kiitos Jeesus sinun ristin työstäsi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet niin hyvä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet täydellinen rakkaus. Kiitos siitä, että sinä olet vanhurskaus. Sinä olet pyhyys. Halleluja. Kiitos siitä, mitä sinä teet tässä hetkessä. Herra, me katsomme sinuun. Kiitos siitä Jeesus, että sinä lähetet Pyhän Hengen, joka on meidän kanssamme. Jeesus, sinä olet täällä meidän keskellä Pyhän Hengen kautta. Halleluja, me kiitetään siitä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Adabarakadala satori. Halleluja. Joo, kiitos.